Ah, olipas maittavaa lounasmäkkärissä. Joo, tervepä terve, se on Atuska täällä taas pitkästä aikaa ja tervetuloa Tervalehti-nimisen mapin muksa pariin. Elikäs. Mitä vaan kahtoo, että kaikki toimii tuolta ja... Noin, kyllä pitäisi toimia. Elikkäs. Meikäläinen osti täältä semmosen pienen tilan. Mulla on semmonen raivioprojekti kesken, niin mä nyt tuli vaan syömässä käymään välillä, niin lähetäs takaisin sinne työmaalle. Siinä tosiaan se on vanha maatila, joka ei ole ollut aktiiviviljelyssä vähän aikaa. Pellot on ollut siinä naapuritilalla vuokralla ja tälleen ja siinä sitten niin ostin sen tilaa siltä, se oli vanha mies, halusi lähteä jo vanhain kotiin, niin myi tämän tilan pois ja tälleen, niin siinä tuli ne pellotkin sitten, kaksi pientä peltua, ne oli tällä tilalla vuokralla, mutta ne, mä nyt otin ne takaisin omaan viljelyyn, tässä on mun talo. Ja täällä on tää ite heittomerkkeissä maatila. Tuossa on toinen pelto ja tuossa on sitten kanaat ja hevosaittaukset ja tämmöset. Ja tuolla on tuolla eesäpäin mulla se raiviotyömaa, joka mulla on nyt tällä hetkellä hiukkasen kesken. Katsotaanpa ensin minkälaista. Meillä on tuolla tosiaan eläimet. Tässä on meillä paalilavetti. Sitten on ruiskut, apulantaviskat, kylvökoneet, kärryt. Pikku IMT. Tuolla mä vähän siinä oli yksi tuulenkaato, niin mä tuolla vähän siirtelin sitä ja puuta ja tälleen mä pilikkoin sen siitä pois eestä. Täällä on meillä lantakärry. Se on melkein aina taivas alla ja sen on näköinenkin. Täällä on tosiaan meillä tää raiviotyömaa, vanhaa peltua, jonka mä ajattelin tehdä uudestaan viljelyyn. Tässä oli tosiaan tuulenkaato. Oikeastaan tuonne asti, mitä tätä kynnettyä on tässä päisteessä, niin pätki ja pukkasin vaan nämä puut nyt tänne, että mä myöhemmin teen ne polttopuiksi. Mutta jatketaan tätä meidän kyntöhommaa steyrillä. Tämä oli tosiaan nämä kaikki koneet, pois lukien Mahindra, niin tuli tuon tilakaupan mukana. Jos olisi ylimääräistä rahaa, niin olisin varmaan urakoitsijan käskenyt jyrsimään tämän, mutta kynnettään nyt itse, kun eihän täällä nyt näitä isoja puita ole, vaikka tuommoista pajukkua ja pusikkua, että menee hyvin kyntöauralla läpi. Tässä on tämmönen pieni työmaa ja se tosiaan jatkuu tuonne, tuossa on ojaa vaan välissä. Mä mietin, että jos mä sen tukiin jossakin vaiheessa. Taitaa mulla nyt tehdä tällä vasta niin alkuvaiheessa, että kunhan saadaan pellot viljellyt, niin on jo kovaa sana. Tässä on tämmönen pikkuurakka. On se nyt jonkunlainen homma näin pienellä kalustolla, mutta ei sen niin väliä. Riittääpä ainakin tekemistä näin alakuhujaakkoilla, kunnes saa hevoset hommattua ja tämmöstä hommaan. Toki niitä hevosia, kunhan saa ensin niille ruokaa hommattua. Mulla ei puimuria oo, mutta mä mietin, että tuossa on tuossa naapurilla semmonen vanha biisoni, että jos kysyisi, että voisiko siitä osuuden ostaa, että saisi vähän käyttöoikeutta, niin ei tarvitsisi omaa puimuria olla ostamassa. Mutta pitää nyt koittaa, eihän sä nyt vielä ole puintihommat lähellä, että tutustuttaa nyt ensin näin ja
naapuria tälleen niinku ruvetaan kyselen tommosia asioita. Se on näköjään etukuorma ei sovi tekin valmiina, mutta ilmeisesti kreen kuormaa ja myyä joku se luuli, että tää tilahomma loppuu kokonaan, niin joku oli ostanut siltä sen kuormaa ja sitten pois. Tää kahtela, jos näkis jossakin netissä ilmoitus tästäkin vanhemmasta pienemmästä etukuormaista, joka tähän sopisi, niin voisin harkita ehkä jopa ostamaan. Tai eikö mulla nyt ole ihan heti hättää olla ostamansa. Tai en mä tarvi etukuormaa nyt ainakaan ihan heti. Että kahtois vaikka naapuritilalta lainais tarvittaessa etukuormaa, ja jos ne antaa lainaa. Voihan mä toki kysyä, että vuokraako ne, niin ei tarvi aivan ilmaa estä antaa lainaa. Eipähän tuu sen puoleen sitten ongelmia. Tai joo, tosiaan pitkästä aikaa videota. Ollut tosiaan vähän noitten aurashommien kanssa kiirettä ja tälleen, eikä oikein ollut inspiraatiota karveta sitten väsyneenä tekemään videoita niin, tai striimejä, niin on ollut vähän taukua, mutta ajattelin taas kokeilla vähän tämmöstä erilaista kahtua, miten te tykkäätte tästä ja tästä mietin semmoista, että jos tää saa hyvän vastaanoton, niin semmoista vähän pitempiaikaista sarjaa. Tästä tilasta tosiaan sai inspiraatio ostaa tämän tilan, koska Enoni on tuolla vähän ruotsinkielisellä alueella. Sillä on siellä maatila ja siellä sitten tullut tehtyä näitä hommia, niin sitten rupesin miettimään, että no miksen mä vois oman pienen tilahon ostaa ja ruveta viljelemään, ja niinhän mä sitten tein. Löytyy täältä Tervalehen pitäjästä tämmönen soppeli pikkutila. Ei ollut liian kallis eikä mitään, niin ruvettiinpa sitten viljelemään. Hissukseen, mutta varmasti pelto kääntyy. Tai siitä peltoa tullut. Tähän pitää toki ajattaa kalkit ja tämmöset. Kalkit ajaa ja varmaan ajan tuosta naapuritilalta voisi ostaa. Sillä näytti olevan melko hyvä määrä kuivaa lantaa, niin koittaa, että toimiiko tuo vanha lantakärry, niin jos aijais vähän lantaa tänne kanssa, niin kasvais hyvin. Jos enää monta on tuo, niin tämä päivä. Tuolla on tosiaan tuo toinen palsta, mutta se voidaan tehdä vähän myöhemminkin. Täällä lähteä kyselee vähän sitten, että minkälaisissa hynnoissa on kalkin levitykset ja tämmöset, että aiotaanko sitä kalkkia tähän vai ei. Näillä näkymin joo. Mutta katsotaanpa nyt. En tiedä hintoja yhtään, mutta niin. Tää alkaa laittelee vähän sähköpostia ja kilpailuttaa, että kukaan myy kalkit halavimmalla ja onko tällä kylällä joku, joka kävisi levittämässä ne vai mikä on homman nimi. Pitääkö itse hommata levityskalusto vai jos pitää, niin jää kalkit kyllä levittämään, että ei mulla ole rahaa hommata mitään kalkin levityskalustua.
Eikä kyllä kannattaa, vaikka pari peltotilkkua mitä hoitelee tässä, niin ei niitä niin useasti tarvitse kalkita, että kannattaisi omaa kalustua hommata. Voihan mä toki kysyä paljonko vuokrahinta olisi kalkin levityskalustolle, mutta sekin on vähän niin ja näin. Tää ei mikään notkeimmasta päästä tää steyri on, mutta hyvin tuntuu ainakin kolmesiipinen aura tulevan peräänsä. Vielä ehkä kerran tuonne ja takaisin. Ja ei tää tietenkään mene yhdellä vielä. Ei mene. Mennäänkö kahdella? Luulis kahdella menevä. Siitä menee viimeinen veto tätä palsta. Sitten on toki tuo toinen palsta vielä, mutta sen mä kerkeen tehdä myöhemminkin. Kas niin. Ja välillä tuntuu vähän kevyeltä tää. Oho, vähän pökkösi. No, ei haittaa. Toivottavasti se ei mitään hajoa. Mutta vähän tuntuu välillä kevyeltä tää steyrin nokka, että onkohan tähän missään täällä olemassa keulapainua. Sammutetaan se. En oo vielä niin pitkälle kerennyt tutkia, että onko täällä missään kulumissa painua. Olen jossakin täällä pusiikosaakin. Tuossa on joku keulapaino, mutta ei tajia tämän sopia, kun siinä on etunostolaitteet. En tiedä. Otanpa mukkoa. Jos se sopii, niin hyvää homma, mutta jos ei, niin sitten ei voi mitään. Se sovi. Sopiikohan se tuohon INT:hen? Oho. Epäilen vahvasti, mutta kun sinä en minkäännäköistä telin, että no ei sovi. No, olkoonpa tuossa kulumassa vaikka tuonne. Hetkinen, keltäs mulle viesti tuli? Katsotaanpas. Jaa, Enolta tuli viesti. Sinähän lukee näin.
Hei, minulla on rehunteko alkamassa. Voisitko millään tulla auttamaan rehunteossa? Olen katkaissut jalkani ja olen sairaslomalla, eikä hän millään saa työmiestä näin lyhyellä varoitusajalla. Ystävällisin terveisin Enoosi. Kyllähän totta, toki me voidaan lähteä auttaa sitä. Toinen viesti. Jos mahdollista, vuokralla kuorma-auto lavetin kanssa. Saat palkaksi pienen yllätyksen. Ahaa. No No, pitääpä käydä kyselleen tuosta kaupalta, paljonko kuorma-auton vuokra maksaisi. Tai rekan. Tai lavettiauton, mikä tahansa onkaan. Yllätyksen palkaksi. Tähän se meinaa nyt. Sillä on iso karjatila siellä, että... Mä tiedän, että sillä on niitä jontikoita melko paljon, mutta... Tuskin se nyt meille jontikkaa antaa lahjaksi. Joo, tuossa on tosiaan meidän paala ja se on vaan tänne tuotu huoltoon. Se tuntuu olevan melko heikolla hapeella. Kun niin ei ollut lääkäreitä vaihtu eikä mitään, niin vaihdetaan sitten kaikki terät ja noukin piikit ja laakerit joka paikkaan ja tämmöstä. Niin. Jos taas kysymään. Muistaakseni täällä oli sisäänkäynti, kyllä. Joo, mä vähän aikaa neuvottelin nyt, niillä oli just tämmönen osa liikekin kiinni. Niin mä tosiaan neuvottelin, niin saatiin lavettiauto vuokralle. Ja se tekee 270 per päivä. Elikkä... Ei hirviä hintane sinänsä, mutta... Katsotaanpa nyt, se oli tänne kuulemma parkkeerattu. No, onkas se tuosta lavetista melko hinta ja veturikkaa ei ole kyllä uusimmasta päästä. Mutta joo. Lähtihän tuo ainakin käyntiin. Nukuu taas yön yli aluksi, niin katsotaan sitten aamulla lähettää ajelleen sinne Enon pitäjää päin, niin. Alkaan tuo jo hämärtymäänkin, että... Se on ainakin muutama majakka, mutta vähän arkoilla paikoilla, ettei nyt ainakaan passaa rikki aijaa. Voi tulla vuokralle kovaa hinta. Jees, meikäläinenpä nukkuu aamun, niin lähettää aamulla ajelemaan kohti. Mikähän sen pitäjän nimi nyt oli, en nyt muista, mutta palataanpa aamulla asiaan. No niin, huomenta, kello on noin 6 aamulla. Ja niin lähettäis ajelemaan, niin kerettää vielä aamuksi sinne.
vähän tutustun tilaa hommi. Tai no onhan mä siellä ollut hommissa, mutta kerätäänpähän vähän ainakin enempi muistua mieleen asiat. Meikäläinenpä lähtee ajelee sinne ja palataanpa sitten kun mä oon perillä. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. Oi voi. Onhan se ollut pitkä matka. Mä silloin aamu 6:00 lähdin ajeleen ja kello on kohta 2:30 iltapäivällä. Olihan tänne matkaa, mutta pitää tulla auttamaan. Ja mihinkäs se nyt tekis? Tää on vissiin leviämpi kuin mä osasin kuvitella. Joo, kohta pitäis olla perillä. Näyttää olevan jo ruotsinkielistä aluetta. Oi voi! Koettanut ilman taukoja aija. Yhden kerran piti vessatauko pitää matkalla. Nyt en kuvaa muista mitenkäs sinne mentiinkään. Puhet, se oli jotenkin, että kaupan jälkeen oikealle muistaakseni. Tuus on kaa... Nyt tuli näköjään viestikin. Tää sinne oli vaan sähköposti, ei mitään ihmeellistä. Roskaposti. Kohta ollaan perillä. Kyllähän tuo alkaa väsyttämään, mutta katsotaan jos kerettäis tälle päivään saada jotakin aikaiseksi vielä. Se oli viimeinen oikealle. Ja tuo tuleekin tuo tiesluku, niin ennen sitä oikealle. No niin, täällä oltas. Isot on navetat ja tilukset. Talo sillä on vielä semmonen. Meinas vissiin tälle vuotta rakentaa uuden talon.
Käyväs kysyy se. No hei, pärjäs se. Resse on siinä joo, muistatko sä mut? No muistathan sä mut. Häikkö pällä, häikkö pällä. Häikkö pällä. Resse. Resse. Nauha. Mikäs lappu tässä oveessa? Hei, joudun lähteä tarkastuskäynnille sairaalaan. Koneet ovat valmiina. Yksi on noukivaunu edessä pellolla. Ruoki koira, kun saavut. Resse, sun piti ruokkia. Tuossa. Joo, onko hyvä? Oliko nälkä? Oliko nälkä? Oliko? Ja taisi olla kun nui hyvin katosruoka. Mutta joo, elikkä sinne pitäisi olla pellolla yksi rattori valmiina. Tuolla on siilo mihin ajetaan. Siellä on jontikoita. Aa, tuolla on noukin vaan näkyykin. Eipä siinä niin. Ruvetaanhan noukkimaan vähän rehua. Tässä on vissiin. Jos mä oikein ymmärsin, se puhui jostakin hukkuneesta läntistä. Olisiko haluut tämä sitten? Taas, mitenkäs tätä nyt käytettiinkään? Tuosta menee nouki ylös alas. Joka se tuo. Joo, tuosta se lähti pyörimään ja joo. Eipä sinne muuta kuin sitten ruvetaan ajaa. Ei ole iso pelto sinänsä, mutta varmaan joudutaan tekemään lisää. Kuinkahan paljon sinne menee tavaraa? Vähän erilainen kuin Steyri tai IMT. Niin kauan kun mä oon vetänyt noukin vaan, niin koko ajan pelottaa, että mä ajan sen tukko. Nyt se taas tulla täyttä. Lähetään sitten hyvientää, ei oo onneksi kaukana.
Ja lemmut jo huuteli. Ja sillä ovet auki, pääsee uloskin. Jänniä nämä portaattomat vehkeet. Kyllä peruutetaan tuonne. Oho. Tää taittuu. Vielä se vanha noukin vaan, kun mä oon viimeksi täällä ollut hommis. Oli vanha rattorikin vielä vaan. Kaikki pitää olla nykyään niin uutta ja ihmeellistä. Tuolta pyyhkästä. Meikö kahteen kuormaan jopa koko pelto? Taakaa niitten lisää. Tämä on vissi vielä ihan vakiokuntoinen tämä peura, sillä on se 7-8-10-kö se nyt on tuo vanha peura tuolla, niin se on siitä pitänyt ottaa niin hirveästi potkua irti, että jos mä oikein muistan, niin siinä oli turpon kanssa jotakin ongelmaa. En tiedä, onko se korjauttanut sitten sen, että jos on niin hyvä homma, mutta jos ei ole, niin se näytti olevan perhoseen. Ei sä, että jännäksi menne, että toivottavasti ei hajua mitään. Tää kevyesti mahtuu tähän kuormaan tämä pentu. Vissiin eno niin päänyt rattorista alas, niin oli jotenkin murtanut jalatansa. En tiedä miten, mutta jotenkin. Tietenkin kaikki on mahdollista. Täällä on varovainen näiden koneiden kanssa, varsinkin kun on nykyään niin isoja.
alkaen tuota tampata välillä. Millähän me tampottaa sitä? Sillä on normaalisti ollut se pyöräkuorma ja vuokralla, mutta ilmeisesti se ei kerennyt hakemaan sitä. Ja tuolla nyt ei ainakaan... Pitäisikö se tulla kurottajalla? Kokeilla. Sehän tämän kauan. Tuolla se taitaa. Tällä mä oon melko paljon ajanut aikaisemminkin. Katsotaanpa miten tää onnistuu. Tampattaa ensin tuolla toisella rattailla, niin... Että toivotaan vaan, ettei ihan kiinni tänne. Kyllä me tästä vielä hyvässä. Vähän tamppautuu tietenkin kun kuormakin kanssa ajia. Laitan tekstiviestiä, että mistä pellolta jatketaan. Niittohommana. No niin, tuli tämmönen vastaus, että se pelto siinä vähän ennen eläinkauppaa. Kylältä päin tullessa. No, kato, jos mä muistan, niin mä tiedän missä se pelto on, mutta täytyy kysyä uudestaan, jos en muista. Joo. Saapa nähdä mitä tästäkin tulla. Toivotaan, että se olisi korjannut sen turpo. Tolleen repäyttää korkealla kierroksella. Siinä on eläinkauppa. Se ei ole tämä, vaan onko. Mun pitää ruveta tarkistaa. Joo, ei se vielä tämä ole. Jatketaanpas vielä matkaa. Se on tämä.
voisin vaikka vähän timelapsia laittaa tähän niittohommaan, niin teette tylsisti. Aivan täysin, niin palataanpa sitten taas, kun ollaan vähän edistytty. Tosta hommaa. Mikäs sä ajella vaan ja kuunnella radiota ja no, mitäs nyt tän tapahtuu? No, onks se tän oikein halua liikkua? Hierokset kyllä pysyy hyvänä, mutta vauhti vähän tuntuu takertelevan. Jaha. Jaha. Se jäi nyt vähän niinku siihen. Taisi se turpo jysähtää loppujen lopuksi sittenkin. Mutta laita en ole viestiä, istahan tähän naputtamaan. Oi voi. Nyt odotellaan vaan viesti takaisin, mitä tehdään. Aha, nyt taas tuli. Toivon, että se olisi kestänyt tämän rehunteon vielä. No, ei voi mitään, se pitää viedä huoltoon ja hakea varakone tilalle. No, mihin huoltoon mä sen vien? Kaupalle. Sieltä saa koneen tilalle huollon ajaksi.
selvempi homma. Nyt kun me pitäis vaan saada se jotenkin käyntiin, että me saadaan nämä pois. Ja niin tälleen, mutta meidän pitää joka tapauksessa juosta sinne kotitilalle takaisin. Tai no, en oo tilalle. En mä nyt olla kotitilalle juokse, herran jumala. Kehääni se oli. Voitais oikaista tästä pellon poikki. Ikävästi alkaa vaan vähän sadepilven näköisiä pilviä tulemaan. Olette tältä päivältä tyssää rehun teot tähän, mutta pakko se on nyt jotenkin pois sieltä saada. Saataskohan, pystyttäisköhän me tätä hyödyntää mitenkään? Mä en tiedä, onko sillä enolla. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Tuomusta ja tuomusta ja pari tuomusta ja tuolta ja tuolta ja tuolta ja mikä me näillä nyt pärjätä? Toivottavasti. Toivon suuresti, että me saadaan se jotenkin. En osta nyt, ei ole apua, kun se on sillä lekuurilla. Ja ties se tuntui se rehukin olevan vähän hieman märänlaista, kun se meinasi tarttua niihin peuranrenkkaisiin, niin toivottaa nyt, että me ei jää tällä rekaalla tänne pellolle kiinni. Pyöräytetään jo nokka lähtösuuntaan valmiiksi. Työkalut mukaan ja mäpä katon, saisinko mä tuon turpon jotenkin pois pelistä tuosta, että tai no, se on nyt pois pelistä, mutta sen verran, että se ei, että se saatais edes käyntiin tämä, niin saatais niittokoneet pois ja tämmöstä. No,
Tästäpä on jonkun verran touhuttu. Kakkeillaassa, lähtisikö se käyntiin? Sormet ristiin. Se käy. Hyvä. Aha, kierrokset putosi jonkun verran. Ja se oikein vaikka haluaisi antaa kaasua, niin ei oikein vastaa kaasua, mutta katsotaan saataisko hiljukseen tämä röpyteltyä kyytille. Sepä on siellä. Eikä siinä viiä se sinne huoltoon. Katsotaan, saanko me sitä varaa siltä tilalle. Vielä näkyy peilistä peura, että pysyy kyytillä. En mä nyt ihmeellisen mistä ruvennut sitomaan kiinni. Ei oo pitkä matka, mutta se on liian pitkä se lyhytkin matka. Muuten olisi varmaan ite ruvettu korjaamaan, mutta kun viehu tonne huoltoon, niin saa sen varakoneen sieltä. Olisi toki voinut niittää sillä R-jontikallakin vaan. Se olisi nää noukin vaanut eessä niin helpompi kuin oma rattori niittokoneelle. Tää on vaarallinen mäki. Oi, anteeksi. Äkkiä ennen kuin tuo tuolta tullut. En kysyy mihinkäs. Mistä sitten mennään sisään? Tästä. Okei, elikkä se huolto on tuo hallu tuolla. Elikkä mun pitää sinne ajaa tämä. Pyörähtääköhän täältä sää paikalla. Pyörähti hän. Mutta nyt on se jännin tilanne eesä vielä. Mahutaanko me tuonne? Ei se pitää. Oi. Pakittaa sinne. Tarvi alkaa töyttäilemään. Mulla on tässä nyt vähän
Oi, oi. Tuossa onhan se alas kyytiltä, niin pitäis tuonne huoltoon, niin vielä lähti käymään, luojan kiitos. Siinäpä se. Saatava touhua. Se nyt saa odotella siinä ja mennäänpäs kysyä nyt sitä varakoneetta. No niin, vähän aikaa tuossa käytiin tosiaan. Piti allekirjoittaa nuo huoltosopparit ja nuo, mutta tosiaan sanovat, että he ajovat tuolta takkaa ulos justiinsa sen lainarattorin, niin jahas, eli Kase Puuma CVX107. Sielläkin on suoraa hormia ja liekkö ihan vakio tämäkään. Oho. Oho. Ainakin möllää siitä lähtee. Ainakaan vielä ne satteet tullu, niin käydään, jos me kerettäis vielä niittää se loppu. Niin huomenna voitais ruveta sitten karhottelee ja noukkimaan. Ei siinä lähdetäs kokeilemaan. Kytketäs niittokoneet kiinni. Jees, kokeillaan nyt, josko me saatais loppuun tämä. Nätisti tuntuu ainakin lelyn perhonen liikkuvan tälläkin traktorilla. Pikkusen erituntunen vekuutin mitä se 780, mutta kyllä silläkin teki niin kauan kun se pysyy ehyen. Jospa ne nyt laittais siihen semmosen joko semmosen turpon mikä kestää, tai sitten toinen vaihtoehto, että vähentävät sitä voimaa vähän, että se kestäisi. Sujuvammin tää ainakin liikkuu tällä.
toki olla, että priistetty puuma, tämmönen uudempi, niin voi olla vähän enemmän hevosia tallella. Mitä siinä vanhassa heittomerkkeissä piristetyssä peurassa on. Tuolla on vähän märkää heinää, kun tarttuu tuohon renkaisiin, mutta ei se niin justiinsa. Rehut on tehtävä sitten silloin, kun on rehut tehtävä. Satoi tai paistoi. Niin mukava kyllä, että kun meillä nyt on vielä vähän hiljaisempaa siinä omalla tilalla näin alakuvaiheissa, niin mukava, kun pääsi tänne vähän auttelleen, niin ei tarvitse olla aivan toimettomana. Muuta kuin jotakin raivion tekua. Ja kunhan kerettään kylvät tehdä itselle, niin kaikki on ok. Sitten kun alkaa hämärtyä jo kelinkin, aurinko laskemaan. Koitetaan nyt äkkiä saada tämä niitettyä, niin voi jo lähteä nukkumaan. Saadaan yöpyä sinä en olla kuitenkin, niin jospa se kerkiäs yö aikana vähän, jos se tuulis, niin kuivahtaa tämä rehukin, niin ei tulisi niin märkänä kerätä sitä. Se joku ääni, en tiedä, eläin, koira kenties. Ei mene enää kauaa. Se on jo vähän enemmän keräämistäkin kuin siinä ekassa peltoläntissä. Annas ne jontikaan huoltomiehelle omat yhteystietoni, että se sitten mulle ilmoittaa, kun se on valaamis. Jos ei enoa kerkiä parantua, niin mä käyn hakkeeseen ja mä sitten ilmoitan vaan enolle, että se on valaamis, jos mä kerkiän poistua täältä ja niin sille. Poistua tältä paikkakunnalta ja tälleen, mutta jospa se kerkiäs valmistua niin kuin me täältä lähetään, niin kannustaisi noista pitkistä valloista vähän apua. Pitkät, lyhyet. Eipä paljon, ajetaan nyt lyhyillä, niin ei olekaan häikästä kettää siliin. Mitä se kello on? 19.44. Joo, kyllä me joudutaan nyt vähän levähtämään, kun me ajettiin aamusta ensin iltapäivää asti tänne tuolla rekalle.
tännekin päivä on kerennyt vielä tapahtumaan vaikka mitään, niin... tänne suojaan tämä. Noin, lähdetään iltapalalle ja tälleen. No syönytkään kuin eilen sen mäkkäriaterian, niin mulle vielä iltaruoka annettaan joo kans. Resse. Resse. Häppällä. Tyttö. Nauda, nauda. Hyvä poika. Joo. Haluatko lisää? Lisääkö? Haluatko? Häppällä. Joo, Resse. Joo, tuo. Tuo tälle. Tule tuo. Hyvä poika. Joo. Mutta joo, eiköhän se ollut tässä tämän videon aihe. Kertokaa kommenttikenttään, mitä olette mieltä ja jatketaanko tätä hommaa vai mitä tehdään. Mutta meikäläinen lähtee nyt iltapalalle ja nukkumaan, niin palataanpa taas sitten huomenissa asiaan ja kertokaa tosiaan kommenttikenttään, mitä olette mieltä, painakaa tykkää, jos haluatte sarjan jatkuvan, niin meikäläinen siitäkin näkee jo paljon. Eikö ole näin, Resse? Eikö ole näin? Eikö ole? On näin, joo, sielläkin joo. Kyllä. Mutta joo, eipä sinä. Meikäläisen nimi on Atuska. Seuraava kertaa asti. Se on moro!